Oppitunti 1. Maamerkkien tutkiminen. Etsin parhaita tarjouksia tulevalle matkallemme. Onko sinulla muita suunnitelmia mielessä? Haluan tutkia kuuluisia maamerkkejä, kun olemme siellä. Ne ovat jokaisen matkailijan pakko nähdä. Se kuulostaa fantastiselta. On niin monia ikonisia sivustoja vierailla, enkä malta odottaa, että pääsen ottamaan valokuvia. Kyllä. Jokaisella maamerkillä on oma tarinansa, ja niiden kokeminen henkilökohtaisesti on todella erikoista. Täysin. Mielestäni olisi hienoa oppia heidän historiastaan, kun tutkimme niitä. Varmasti. Voisimme jopa liittyä opastetuille kierroksille saadaksemme enemmän käsitystä niiden merkityksestä. Se on hieno idea. Lisäksi säästämme aikaa, kun mietimme, minne mennä itse. Täsmälleen. Ja voimme käyttää aikaamme parhaalla mahdollisella tavalla vierailemalla useilla sivustoilla yhden päivän aikana. Olen jo innoissani. Viimeistele matkasuunnitelmamme pian varmistaaksemme, ettemme menetä mitään. Oppitunti 2. Kuuman voittaminen. Täällä on niin tukkoista ja kuumaa, tuskin pystyn keskittymään mihinkään. Minäkin huomasin sen. Meidän pitäisi päästää raitista ilmaa sisään jäähdyttämään tätä tilaa. Täysin. Pienellä tuuletuksella voi olla suuri ero mukavuuteen. Todellakin voi. Joskus tarvitset vain tuulta tunteaksesi olosi rennommaksi. Täsmälleen. Avataan ikkuna tai laitetaan tuuletin päälle saadaksesi ilmavirtaa. Hyvä idea. Minusta tuntuu, että voin ajatella selkeästi, kun ilma alkaa kiertää. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka ympäristömme vaikuttaa tuottavuuteen ja mielialaan. Varmasti. Mukava tila mahdollistaa paremman keskittymisen ja luovuuden. Olen iloinen, että käsittelemme tätä, se auttaa meitä palaamaan työmme raiteille. Oppitunti 3. Pesula-palvelukysely. Anteeksi, tarjoatko pesulapalvelua tässä hotellissa? Voisin todella käyttää apua. Kyllä, tarjoamme pesulapalveluita vieraillemme. Se on aika kätevä. Se on hienoa kuulla. Minulla on muutamia tavaroita, jotka tarvitsevat pesua matkojeni jälkeen. Ei hätää. Täytä vain pyykkilomake, niin me hoidamme loput. Kuulostaa riittävän helpolta. Kuinka kauan palvelu yleensä kestää? Yleensä se kestää noin 24 tuntia, riippuen pyykin määrästä. Täydellinen. Se antaa minulle tarpeeksi aikaa saada kaikki järjestykseen. Täsmälleen. Lisäksi voit nauttia oleskelustasi huolehtimatta pyykinpesusta. Arvostan sitä. Se on yksi asia vähemmän mielessäni tämän matkan aikana. Oppitunti 4. Retken suunnittelu. Totta kai, kuulostaa hienolta. Milloin meidän pitäisi lähteä pienelle seikkailullemme? Entä huomenna iltapäivällä? Onko se hyvä sinulle? Huomenna iltapäivällä toimii täydellisesti. Odotan sitä innolla. Hienoa. Voimme tehdä listan käyntikohteista, jotta emme menetä mitään. Kyllä, suunnitellaan reittimme, jotta voimme maksimoida aikamme tutkimiseen. Rakastan sitä ideaa. Se tekee retkestämme tehokkaamman ja nautinnollisemman. Samaa mieltä. Lisäksi voimme löytää mukavia paikkoja rentoutua ja ottaa kuvia. Täysin.
Muistojen vangitsemisesta on kyse. En malta odottaa. Huomenna on jännittävä päivä täynnä tutkimista. Oppitunti 5. Oikean tuolin löytäminen. Kyllä, löysin mukavan mukavilla tyynyillä, joka näyttää täydelliseltä rentoutumiseen. Se kuulostaa ihanalta. Mukavuus on avainasemassa tuolia valittaessa, eikö niin? Täysin. On tärkeää, että sinulla on jotain, joka tukee selkääsi ja tuntuu hyvältä. Ehdottomasti. Lisäksi mukava tuoli voi tehdä tilasta kutsuvamman. Täsmälleen. Ja se on myös hyvässä kunnossa, mikä on bonus. Se on hienoa. Hyvä tuoli voi kestää vuosia, jos siitä pitää huolta. Kyllä. Pidän aina enemmän laadusta kuin määrästä, mitä tulee huonekaluihin. Minä myös. Investointi hyvään tuoliin kannattaa, varsinkin pitkiä käyttötunteja varten. Olen innoissani voidessani lisätä sen tilaani. Siitä tulee uusi suosikkipaikkani. Oppitunti 6. Ikimuistoiset opettajat. Paras opettaja, joka minulla on koskaan ollut, oli herra Alvin. Hän oli historian opettaja. Oi, se on mielenkiintoista. Mikä sai hänet erottumaan muiden joukosta? Hänellä oli tapa saada historia eläviksi tarinoiden ja keskustelujen avulla. Se on uskomatonta. Sitauttavat opetusmenetelmät voivat todella herättää kiinnostusta opiskelijoissa. Täsmälleen. Hän sai meidät tuntemaan, että olimme osa hänen kuvailemiaan tapahtumia. Rakastan sitä. On hämmästyttävää, kuinka intohimoiset opettajat voivat inspiroida oppilaitaan. Kyllä, ja hän rohkaisi meitä ajattelemaan kriittisesti historiallisia tapahtumia. Se on tärkeä taito. Se auttaa opiskelijoita analysoimaan ja ymmärtämään maailmaa paremmin. Varmasti. Muistan hänen oppituntinsa edelleen elävästi, jopa vuosia myöhemmin. Oppitunti 7. Matkustussäännöt. Kyllä, niin kauan kuin se täyttää koko- ja painorajoitukset, taidan tuoda matkalaukkuni. Se on hyvä tietää. On aina tärkeää tarkistaa ohjeet ennen matkaa. Täysin. Inhoaisin päästä lentokentälle ja huomata, että olen pakkaanut liikaa. Täsmälleen. Älykäs pakkaaminen voi säästää paljon vaivaa matkasi aikana. Ja se helpottaa navigointia lentokentän läpi, etenkin matkatavaroiden kanssa. Kyllä. Pyrin aina kuljettamaan käsimatkatavaraa vain, jos mahdollista välttääkseni viivästyksiä. Se on fiksu strategia. Se voi tehdä matkakokemuksesta paljon sujuvamman. Ehdottomasti. Tarkistan laukkuni ennen lähtöä varmistaakseni, että kaikki on hyvin. Hieno idea. On aina parempi valmistautua etukäteen. Oppitunti 8. Täydellisen istuvuuden löytäminen. Oikein. Haluan jotain, joka sopii vartalolleni ja saa minut tuntemaan oloni itsevarmaksi. Se on ehdottomasti tärkeää. Oikea istuvuus voi todella parantaa ulkonäköäsi. Täsmälleen. Minulla on usein vaikeuksia löytää vartalotyyppiäni täydentäviä vaatteita. Ymmärrän. Joskus voi kestää jonkin verran yritystä ja erehdystä löytääksesi, mikä toimii. Kyllä, ja neuvojen saaminen ystäviltä auttaa aina myös. Varmasti. Ne voivat tarjota arvokkaita näkemyksiä siitä, mikä näyttää hyvältä. Arvostan sitä. Pidän sen mielessäni ostaessani uusia vaatteita.
Hienoa. Älä myöskään epäröi kokeilla erilaisia tyylejä, saatat löytää uuden suosikin. Se on totta. Muoti on kokeilemista ja sen löytämistä, mitä rakastat. Oppitunti 9. Push-upien ymmärtäminen. Sitten henkilö työntää käsillään nostaen vartalon yläosaa maan yläpuolelle, kunnes kädet ovat suoria. Se on punnerruksen perusmuoto, eikö niin? Se on loistava harjoitus voiman kasvattamiseen. Kyllä, se toimii ensisijaisesti rintakehässä, hartioissa ja trisepsissä, mikä tekee siitä erittäin tehokkaan. Olen kuullut, että säännöllinen punnerrusten tekeminen voi parantaa yleistä kuntoa. Täysin. Ne ovat loistava lisä kaikkiin harjoitusrutiineihin. Ja niitä voidaan muokata eri kuntotasoille sopivaksi, jolloin ne ovat kaikkien saatavilla. Täsmälleen. Olitpa aloittelija tai edistynyt, aina löytyy tapa haastaa itsesi. Sitä minä heissä rakastan. Se on monipuolinen harjoitus, jota voi tehdä missä tahansa. Kyllä, laitteita ei tarvita, vain kehosi paino. Oppitunti 10. Kipulääkkeiden rooli. Lääkkeellä, erityisesti kipulääkkeillä, on ratkaiseva rooli epämukavuuden hallinnassa. Kyllä, jopa kirurgien käyttämät anestesia-aineet ovat välttämättömiä toimenpiteiden suorittamiseksi turvallisesti. Täsmälleen. Ne auttavat minimoimaan kipua leikkausten aikana, jolloin potilaat voivat käydä läpi tarvittavat hoidot. Se on tärkeä osa terveydenhuoltoa. Kivunhallinta on toipumisen perusta. Varmasti. On hämmästyttävää, kuinka pitkällä lääketiede on päässyt tällä alalla. Kyllä, ja jatkuva tutkimus parantaa näiden lääkkeiden tehokkuutta ja turvallisuutta. Täysin. On tärkeää käyttää niitä vastuullisesti ja lääkärin ohjauksessa. Ehdottomasti. Niiden hyötyjen ja riskien ymmärtäminen on potilaille avainasemassa. Olen iloinen, että keskustelemme tästä, se on tärkeä aihe terveydenhuollossa nykyään. Oppitunti 11. Merkittävät yhteydet. Koska tekniikka kehittyy niin nopeasti, on tärkeää, että pyrimme mielekkäisiin yhteyksiin sekä verkossa että offline-tilassa. Täysin. Vaikka tekniikka tarjoaa mukavuutta, se voi joskus tuntua persoonattomalta, jos emme ole varovaisia. Kyllä, kyse on tasapainon löytämisestä virtuaalisen vuorovaikutuksen ja tosielämän suhteiden välillä. Täsmälleen. Aidon keskustelun aloittaminen voi johtaa syvempiin yhteyksiin. Varmasti. Uskon, että jopa digitaalisessa maailmassa voimme edistää aitoja ihmissuhteita. Ehdottomasti. Kyse on tarkoituksellisesta vuorovaikutuksestamme, olipa se sitten kasvokkain tai näytön kautta. Oikein. Meidän tulee myös olla tietoisia siitä, kuinka paljon aikaa vietämme verkossa verrattuna tosielämän kokemuksiin. Kyllä. Laatuajan priorisointi ystävien ja perheen kanssa on hyvinvoinnillemme tärkeää. Hyvin sanottu. Tehdään siitä, että olemme yhteydessä muihin mielekkäillä tavoilla alustasta riippumatta. Oppitunti 12. Tuottavia aamuja. Suihkun jälkeen tunnen oloni aina virkeäksi, ja sitten syön aamiaisen. Kuulostaa tuottavalta aamurutiinilta. Mitä syöt yleensä aamiaiseksi? Yleensä syön jotain terveellistä, kuten kaurapuuroa hedelmien kanssa tai smoothieita. Ne ovat mahtavia valintoja. Ravitseva aamiainen voi todella antaa positiivisen sävyn päivälle.
Täysin. Se antaa minulle energiaa, jota tarvitsen tehtävieni hoitamiseen. Olen täysin samaa mieltä. Ovatko aamut mielestäsi parasta aikaa suunnitella päivääsi? Kyllä, ehdottomasti. Aamulla on hiljaisempaa, joten voin ajatella selkeästi ja tehdä suunnitelman. Se on fiksu lähestymistapa. Minunkin pitäisi yrittää tehdä aamuistani tuottavampia. Sinun pitäisi. Se voi todella muuttaa tunteesi koko päivän. Oppitunti 13. Community College-mahdollisuudet. Tiesitkö, että yhteisön korkeakoulut tarjoavat erilaisia ohjelmia opiskelijoille, jotka haluavat oppia? Kyllä, olen kuullut sen. Ne tarjoavat loistavan mahdollisuuden niille, jotka haluavat jatkaa koulutustaan. Täsmälleen. Ammatillisesta koulutuksesta siirto-ohjelmiin löytyy jokaiselle jotakin. Rakastan sitä. Se mahdollistaa koulutuksen laajemman ihmisten ulottuvuuden. Varmasti. Se on myös hyvä ponnahduslauta opiskelijoille, jotka haluavat lopulta opiskella yliopistossa. Kyllä, ja pienemmät luokkakoot voivat tarkoittaa ohjaajien henkilökohtaisempaa huomiota. Täysin. Tämä voi todella auttaa opiskelijoita tuntemaan olonsa sitoutuneemmaksi oppimiseensa. Minusta on upeaa, että yhteisön korkeakoulut tukevat opiskelijoita niin paljon. Kyllä. Heillä on tärkeä rooli työvoiman taitojen kehittämisessä. Oppitunti 14. Ammattimainen verkostoituminen. Joten toivot saavasi yhteyden joihinkin alasi ammattilaisiin, eikö niin? Kyllä, toivon tapaavani ammattilaisia, jotka voivat tarjota ohjausta ja mentorointia. Se on hieno idea. Verkostoituminen voi avata niin monia ovia urallesi. Täsmälleen. Uskon, että suhteiden rakentaminen kokeneiden ihmisten kanssa voi olla uskomattoman hyödyllistä. Varmasti. Oletko ajatellut osallistua alan tapahtumiin tai työpajoihin? Kyllä, aion osallistua muutamiin konferensseihin, joissa voin tavata alani ihmisiä. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on loistava tapa tavata samanhenkisiä ihmisiä ja jakaa oivalluksia. Täysin. Lisäksi näissä tapahtumissa on usein paneeleja alan johtajien kanssa, jotka voivat olla varsin inspiroivia. Ehdottomasti. Uskon, että sinun on erittäin palkitsevaa olla yhteydessä muihin ammatissasi. Oppitunti 15. Hallituksen velvollisuudet. Tiedätkö, jotkut ihmiset uskovat, että hallitus ei voi tehdä kaikkea kansalaistensa hyväksi. Kyllä, olen kuullut tuon väitteen. Heidän mielestään sen pitäisi keskittyä vahvojen huolehtimiseen ja talouskasvun toivomiseen. Täsmälleen. Ajatuksena on, että omavaraisuus on yhtä tärkeää kuin valtion tuki. Oikein. Kyse on tasapainon löytämisestä, jossa hallitus auttaa mutta kannustaa itsenäisyyteen. Kyllä, ja kansalaisten on myös tärkeää osallistua yhteisöihinsä. Ehdottomasti. Yhteistyösuhde hallituksen ja sen kansan välillä voi johtaa edistykseen. Varmasti. Se kannustaa henkilökohtaista vastuuta ja varmistaa samalla, että kaikilla on pääsy perustarpeisiin. Olen samaa mieltä. Se on ratkaisevan tärkeää pitkän aikavälin kehityksen ja vaurauden kannalta. Toivotaan, että tällaiset keskustelut johtavat myönteisiin muutoksiin yhteiskunnassa. Oppitunti 16. Alkoholirajoitukset. Onko alkoholin tuomiselle matkoilla rajoituksia?
Kyllä, rajojen yli tuotavan alkoholin määrälle on rajoituksia. Se on tärkeää tietää. Eri maissa on erilaiset säädökset, eikö niin? Täysin. Joissakin paikoissa sallitaan tietty määrä litroja, kun taas toisissa on tiukemmat säännöt. Mielestäni on parasta tarkistaa erityiset määräykset ennen pakkaamista. Ehdottomasti. Haluat välttää yllätyksiä tullissa. Oikein. On myös hyvä olla tietoinen laillisen juomajan asettamisesta maassa, jossa vieraile. Kyllä, se voi vaihdella melkoisesti, ja on tärkeää kunnioittaa paikallisia lakeja. Varmasti. Näiden sääntöjen ymmärtäminen voi tehdä matkustuskokemuksesta sujuvamman. Oppitunti 17. Kulttuurinen itsemääräämisoikeus. Monet yhteisöt ovat huolissaan laajemman suvereniteettinsa säilyttämisestä, mikä yksin voi suojella heidän monipuolisia ja erottuvia tapojaan. Kyllä, se on tärkeä näkökohta kulttuuri-identiteetin ylläpitämisessä. Täsmälleen. Näiden tapojen suojeleminen auttaa yhteisöjä menestymään ja pysymään yhteydessä perintöönsä. Tulevien sukupolvien on tärkeää ymmärtää ja arvostaa kulttuurisia juuriaan. Ehdottomasti. Kun yhteisöt tuntevat olevansa voimaantuneita, ne voivat vaikuttaa myönteisesti yhteiskuntaan. Kyllä, ja se edistää yhteenkuuluvuuden tunnetta yksilöiden keskuudessa. Oikein. Monimuotoisuuden juhliminen rikastuttaa jokaisen kokemusta yhteiskunnassa. Olen samaa mieltä. On elintärkeää, että tuemme politiikkaa, joka suojelee kulttuurikäytäntöjä. Täysin. Meidän on varmistettava, että kaikki äänet kuullaan ja niitä arvostetaan. Oppitunti 18. Lentokentän turvallisuusohjeet. Turvallisuusohjeita on tärkeää noudattaa lentokentällä ollessamme. Täysin. Ne ovat paikallaan pitämään kaikki turvassa matkan aikana. Oikein. Yksinkertaiset asiat, kuten maskin käyttö ja sosiaalinen etäisyys, voivat vaikuttaa suuresti. Kyllä. Kyse on toistensa terveydestä ja turvallisuudesta huolehtimisesta. Ja sääntöjen noudattaminen auttaa lentoaseman henkilökuntaa hallitsemaan matkustajavirtoja tehokkaasti. Täsmälleen. Yhteistyö on välttämätöntä sujuvan matkakokemuksen takaamiseksi. Lisäksi ohjeiden tiedostaminen voi auttaa vähentämään stressiä matkoilla. Varmasti. Tietäen mitä odottaa tekee matkasta paljon helpompaa. Olen iloinen, että asetamme molemmat turvallisuuden etusijalle matkoillamme. Oppitunti 19. Pysy motivoituneena. Saavutettavien tavoitteiden asettaminen on välttämätöntä motivaation säilyttämiseksi. Täysin. Se auttaa asettamaan selkeät tavoitteet, joita kohti voit työskennellä. Kyllä, ja suurempien tavoitteiden jakaminen pienempiin vaiheisiin voi saada ne tuntumaan hallittavammilta. Ehdottomasti. Se antaa sinulle onnistumisen tunteen matkan varrella. Oikein. Lisäksi pienten voittojen juhliminen voi lisätä motivaatiotasi entisestään. Kyllä. On tärkeää tunnustaa edistymisesi, olipa se kuinka pieni tahansa. Olen myös huomannut, että järjestäytyminen auttaa minua pysymään keskittyneenä tavoitteisiini. Täysin. Suunnitelma voi ohjata sinua ja pitää häiriötekijät loitolla. Tarkastellaan säännöllisesti tavoitteitamme yhdessä. Oppitunti 20. Jännittäviä matkasuunnitelmia. Suunnittelen matkaa pian, ja se kuulostaa jännittävältä.
Onko sinulla mielessäsi jokin tietty kohde? Kyllä, olen ajatellut käydä Japanissa, se on ollut bucketlistallani ikuisuuden. Se on hämmästyttävä valinta. Japanilla on niin rikas kulttuuri ja historia tutkittavana. Täysin. Haluan nähdä kirsikankukkia ja vierailla muinaisissa temppeleissä. Se olisi kaunista. Olen kuullut, että maisemat ovat henkeä salpaavat keväällä. Kyllä, ja ruoan pitäisi myös olla uskomatonta. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan aitoa sushia. Se kuulostaa herkulliselta. Japani on ehdottomasti ruoan ystävän paratiisi. Varmasti. Olen myös innoissani paikallisten tapojen ja perinteiden kokemisesta. Siitä tulee elämän seikkailu. Suunnitellaan yhdessä matkamme hauskempaa. Oppitunti 20. Alkuperäisperinteet. Olen lukenut Tasangon intiaaneista, ja on kiehtovaa, kuinka heillä oli rituaaleja ja tapoja metsästykseen ja sodankäyntiin. Kyllä, nuo perinteet juurtuivat syvälle heidän kulttuuriinsa ja niillä oli tärkeä rooli heidän selveytymisellään. He taistelivat lujasti erilaisia haasteita vastaan suojellakseen maataan ja elämäntapaansa. Täysin. On innostavaa nähdä heidän sietokykynsä ja se, kuinka tärkeänä he pitävät yhteisöä. Eikö? Jokaisella rituaalilla oli usein erityisiä merkityksiä, jotka yhdistävät ne esiisiensä ja maahan. Kyllä, se on kaunis muistutus siitä, kuinka kulttuurit voivat kunnioittaa historiaansa käytäntöjen ja uskomusten avulla. Näistä tavoista oppiminen antaa meille enemmän arvostusta ihmisten kokemusten monimuotoisuudesta. Ehdottomasti. Se korostaa myös tällaisten perinteiden säilyttämisen tärkeyttä tuleville sukupolville. En voisi olla enempää samaa mieltä. On erittäin tärkeää muistaa ja kunnioittaa näitä rikkaita historiaa. Oppitunti 22. Kausivaihtelut. Tiesitkö, että kesä alkaa joulukuussa ja talvi alkaa paikoin kesäkuussa? Kyllä. On kiehtovaa, kuinka vuodenajat voivat vaihdella riippuen siitä, missä olet maailmassa. Täsmälleen. Eteläsaari on viileämpi kuin North Island tänä aikana, mikä on varsin mielenkiintoista. Se todella on. En voi kuvitella viettäväni joulua kesäkuukausina. Eikö? Se on aivan erilainen tunnelma, jossa on grillauksia ja rantaretkiä lumen sijaan. Kyllä. Se saa minut uteliaaksi siitä, kuinka muut kulttuurit mukautuvat vuoden aikojen muutoksiin. Varmasti. Jokaisella alueella on omat perinteensä, jotka heijastavat ilmastoa ja ympäristöä. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka maantiede vaikuttaa elämäntyyliin ja juhliin. Haluaisin kokea kesäisen joulun joskus, kuulostaa hauskalta seikkailulta. Oppitunti 23. Korkeushyppytekniikat. Olen oppinut korkeushyppytekniikan biomekaniikasta, ja se on todella kiehtovaa. Kyllä. Sen takana oleva fysiikka on varsin kiehtovaa. Tiesitkö, että Fosbury väitti hänen tekniikkansa olevan puhtaasti intuitiivinen? Minä kuulin sen. On mielenkiintoista, kuinka joskus suuret innovaatiot syntyvät vaistosta kuin tiukasta harjoittelusta. Täsmälleen. Hänen lähestymistapansa mullisti urheilun ja muutti urheilijoiden hyppäämistä nykyään. Eikö? Se vain osoittaa, että luovuus ja intuitio voivat johtaa merkittäviin läpimurtoihin. Kyllä. Se saa minut miettimään, kuinka moni muu urheilu voisi hyötyä tällaisesta innovatiivisesta ajattelusta.
Varmasti. Uusien menetelmien omaksuminen voi usein antaa urheilijoille kilpailuetua. Täysin. On jännittävää ajatella, miten urheilu kehittyy tulevaisuudessa. En malta odottaa, mitä uusia tekniikoita tulee seuraavaksi esiin. Oppitunti 24. Kaupunkiin tutustuminen. Haluan tutustua kaupunkiin ja lähteä ulkoilemaan tänä viikonloppuna. Minä myös. Se kuulostaa täydelliseltä tapaa nauttia säästä ja nähdä uusia nähtävyyksiä. Täysin. Siellä on niin monia puistoja ja polkuja, joihin voisimme tutustua. Kyllä, ja voisimme vuokrata polkupyöriä tai jopa rullaluistimia. Se olisi niin hauskaa. Se on hieno idea. Rakastan ulkoilun jännitystä, varsinkin kun aurinko paistaa. Sama täällä. Lisäksi se on mukava tapa pysyä aktiivisena nauttien raikkaasta ilmasta. Varmasti. Tehdään suunnitelma ja päätetään, missä paikoissa haluamme käydä ensin. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen löytämään uusia paikkoja ja luomaan upeita muistoja yhdessä. Siitä tulee seikkailu. Odotan sitä innolla. Oppitunti 25. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Olen huomannut, että on vaikea sammuttaa, kun työni on aina näkyvissä. Ymmärrän täysin. Työn erottaminen henkilökohtaisesta elämästä voi olla haastavaa varsinkin etätöissä. Täsmälleen. Joskus minusta tuntuu, että olen aina päällä, jopa seisokkien aikana. Kyllä. Rajojen asettaminen on erittäin tärkeää mielenterveyden ja yleisen hyvinvoinnin kannalta. Eikö? Huomaan usein lukevani sähköposteja, vaikka minun pitäisi rentoutua. Se on yhteinen kamppailu. Ehkä tiettyjen työaikojen asettaminen voisi auttaa. Kyllä. Erityisen työtilan luominen voi myös vaikuttaa asiaan. Täysin. Kyse on siitä, että löydät itsellesi parhaiten sopivan tasapainon. Olen samaa mieltä. Henkilökohtaisen ajan priorisointi voi lisätä tuottavuutta työssäni. Oppitunti 26. Mukavuus ja huolet. Minusta verkkokauppa on niin kätevää. Se säästää niin paljon aikaa ja vaivaa. Olen samaa mieltä, mutta joskus olen huolissani siitä, että menetän persoonallisen kosketuksen kaupoissa ostamiseen. Se on aiheellinen huoli. Asioiden kokeilemisessa ja materiaalien tuntemisessa on jotain erityistä. Kyllä, ja vuorovaikutus myyjien kanssa voi tarjota arvokkaita oivalluksia ja suosituksia. Täsmälleen. Se voi myös olla hauska sosiaalinen kokemus shoppailusta ystävien tai perheen kanssa. Eikö? Vaikka mukavuus on hienoa, meidän ei pidä unohtaa henkilökohtaisen ostoksen iloa. Mielestäni tasapaino molempien vaihtoehtojen välillä voisi olla paras lähestymistapa. Täysin. Verkko- ja myymäläostosten yhdistäminen voi maksimoida mukavuuden ja nautinnon. Täytyy pitää tämä mielessä, kun seuraavan kerran käyn kaupassa. Oppitunti 27. Tuotesuositukset. Onko sinulla suosituksia uusista laitteista? Sinun tulisi kokeilla tämän suositun teknologiamerkin uusinta mallia, sillä on erinomaiset arvostelut. Todella. Olen kuullut hienoja asioita heidän tuotteistaan. Mitkä ominaisuudet erottuvat? Akun kesto on vaikuttava ja kameran laatu on huippuluokkaa. Se kuulostaa täydelliseltä.
Rakastan luotettavaa kameraa matkoillani. Kyllä. Se vangitsee muistot kauniisti ja selkeys on huomattava. Olen ehdottomasti kiinnostunut. Etsin sen netistä ja vertaan hintoja. Hyvä idea. On aina fiksua etsiä paras tarjous. Kiitos vinkistä. Arvostan suosituksiasi. Oppitunti 28. Hiljaisia hetkiä. Sitten istuin alas lukemaan kirjaa. Talo oli hiljainen, hyvin hiljainen. Se kuulostaa rauhalliselta. Joskus pieni hiljaisuus voi virkistää. Kyllä, on mukavaa saada niitä hetkiä paeta eri maailmaan lukemisen kautta. Täysin. Se on loistava tapa rentoutua kiireisen päivän jälkeen. Olen samaa mieltä. Lisäksi hyvässä tarinassa eksyminen voi kuljettaa sinut toiseen paikkaan. Täsmälleen. Onko sinulla suosikkigenre, jota haluat lukea hiljaisina hetkinä? Nautin mysteereistä, ne pitävät minut kiinni ja arvailemassa loppuun asti. Se on hauska valinta. Itse pidän hyvästä juonenkäänteestä. Kyllä. Se tekee lukukokemuksesta vielä jännittävämmän. Oppitunti 29. Tilanteiden ratkaiseminen. Ymmärrän, että meillä on ratkaistava tilanne, ja teemme parhaamme ratkaistaksemme sen nopeasti. Kyllä, viestintä on avainasemassa kaikkien asianosaisten kannalta toimivan ratkaisun löytämisessä. Täysin. On tärkeää kuunnella kaikkia näkökulmia ymmärtääksesi asian täysin. Kyllä, kaiken tiedon kerääminen auttaa tekemään tietoisia päätöksiä. Olen samaa mieltä. Kun olemme selvinneet, voimme ryhtyä toimiin kohti ratkaisua. Täsmälleen. Yhteistyö tiiminä johtaa parempiin tuloksiin. Olen varma, että pystymme hoitamaan tämän tehokkaasti, jos pysymme keskittyneinä. Minä myös. Pidetään kommunikaatiolinjat auki, kun etenemme. Kyllä, se varmistaa, että jokainen tuntee itsensä kuulluksi ja arvostetuksi koko prosessin ajan. Oppitunti 30. Kaupungin keskustaan tutustuminen. Koska haluamme tutustua kaupungin keskustaan, suosittelen pysymään lähellä sitä. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Se helpottaa pääsyä kaikkiin tärkeimpiin nähtävyyksiin. Täsmälleen. Kaiken lähellä oleminen säästää aikaa ja energiaa matkamme aikana. Kyllä. Lisäksi voimme tehdä rauhallisia kävelyretkiä löytääksemme uusia paikkoja matkan varrella. Rakastan sitä ideaa. Se antaa meille mahdollisuuden nauttia paikallisesta tunnelmasta. Ehdottomasti. Ja voimme löytää upeita ravintoloita ja kauppoja vierailla lähellä. Täysin. On aina mukavaa, että vaihtoehtoja on kävelyetäisyydellä. Kyllä. Olen innoissani seikkailustamme enkä malta odottaa, että pääsen tutkimaan yhdessä. Minä myös. Tehdään majoituksemme valmiiksi, jotta voimme aloittaa matkareittimme suunnittelun.